Morjesta vaan teille ihmisille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me unboxataan pikaisesti Seagatein 4 TB ulkoinen kovalevy tietokoneelle. Ja meillä on sitä sen takia, koska kun mun puhelimessa ei ole muistikorttipaikkaa, niin mä oon kaikki mun videot sun muut, niin mä oon niin saastaakseni muistin, niin aion siirtää tänne näin sitten, niin kun aina tietyn periaan aion tänne pistää. Mutta eikä siinä mitään muuta, että aloitetaan tämän paketin niin unboxaaminen ennen kuin tässä mulla on peitsi. Tosta noin vaan, ja todikko on niin kuin auki. Turhaa lappusia, oikeikirjoja, että kukaan ei lue. Tää on samalla se liitana, kun toi ulkoinen kovalevy, niin näytän sitten ensi videon merkeissä, että siihen asti. Morjens!